Hei vaan sinne kuvaruutujen toiselle puolelle. No niin, tulihan tänne vähän valoa. Sydämellisesti tervetuloa mukaan tähän live-lähetyksen pariin. Ja nyt katsotaankin, näyttäisi, että taitaa olla parempi, kun laittaa tuon takavalon pois, niin ei heijasta niin kovaa. Hyvä, sydämellisesti tervetuloa mukaan. Voidaan odotella ihan pieni tovi ennen kuin kaikki ihmiset löytää live-lähetykseen mukaan. Ja tähän alkuun voisi vaikka esitellä itseni, jos satut näkemään nyt tämän live-lähetyksen ensimmäistä kertaa. Eli minun nimeni on Reija Lammi ja olen Sydämen Saaka tämmöisen konseptin luoja, kehittelijä ja aktiivinen tutkija. Ja jos haluat tutustua aiheeseen lisää, niin löydä tietoa www.reijalammi.com-sivujen kautta. Ja sieltä löytyy myös verkkokaupassa sitten erilaisia koulutuksia ja workshoppeja ja kirjoja ja tulkintoja ja kaikkea mahdollista, mihin voi sitten halutessaan osallistua mukaan. Ja nyt ihan tähän alkuun, ennen kuin menen sen pidemmälle asiassa, niin voisin tuoda esiin tuossa viime viikolla kävin tuolla kotipaikkakunnallani tämmöisessä kirjailijavierailuhaastattelussa ja se on myös nähtävillä tuolla Kurikka Liven omalla YouTube-kanavalla. Ja siellä tuli esiin tämmöinen asia, jonka olen unohtanut kerta toisensa jälkeen tuoda esiin näissä omissa live-lähetyksissäni. Ja joka kerta sitten live-lähetysten jälkeen, kun postailen tuolla Facebookissakin erilaisiin ryhmiin noita omia workshoppeja, niin aina harmittaa, että taas unohdin sanoa sen asian tässä live-lähetyksen aikana. Niin nyt ajattelin, että voisin ensimmäisenä muistuttaa kaikkia teitä, joilla on olemassa Facebook-tili, niin Facebookissa on olemassa tämmöisiä henkisien rientojen ryhmiä, mihin voi halutessaan osallistua mukaan seuraajaksi. Ja siellä on todella paljon erilaisia palveluntuottajia nimenomaan näihin henkisiin asioihin liittyen ja siellä mainostellaan messuja ja kaikkea vastaavaa, niin suosittelen, jos sinulla on Facebookissa olemassa jo tili, niin käyt liittymässä näihin erilaisiin ryhmiin, varsinkin sinne oman alueesi ryhmään, niin saat sitten itsellesi kaikki mahdolliset ajankohtaiset mainokset, mitä eri palvelutuottajat henkisellä alalla sitten sinne mainostavat. Eli tosiaan näitä löytyy ainakin PK-seudun henkiset riennot, Pohjois-Suomen henkiset riennot, Itä-Suomen henkiset riennot, Länsi-Suomen henkiset riennot, Tampereen henkiset riennot, Lahden seudun henkiset riennot. Niitä löytyy melkein millä nimellä vaan, aina kun laittaa vaan hakukenttään henkiset riennot, niin sieltä varmasti sitten tulee esiin lisää tietoa. Niin noissa Facebook-ryhmissä kaikissa parhaiten ehkä löytää aina ne tietynlaiset palvelutarjoajat ja sieltä saattaa sitten tulla esiin myös sellaisia mahdollisia hoitoja tai koulutuksia tai tapahtumia, joihin ehkä et ole aikaisemmin osallistunut mukaan ja näin ollen pääset ehkä sitten näkemään jotain sellaista, mikä ei ole ehkä käynyt mielessäkään, mihin voisi lähteä mukaan. Niin halusin sen nyt tuoda heti tähän alkuun esiin, koska niin monta vuotta olen jo sitä yrittänyt muistaa sanoa ja aina sen unohdan, niin yritän ottaa tavaksi nyt aina silloin tällöin mainita sitten näistä ryhmistä täällä live-lähetyksen puolella myös. Vielä kerran sydämellisesti tervetuloa mukaan tähän live-lähetyksen pariin. Ja jos haluat jossain vaiheessa laittaa kommentteja tähän chattikenttään, niin tee se. Ja jos tämän lähetyksen aikana sinulle tulee mieleen ajatuksia tai kysymyksiä tai,
tai jotain, mitä haluaisit jakaa muillekin, niin kannattaa ajoissa jo sitten kirjoitella niitä tuohon chattikenttään alas, koska tuossa chatissa on pieni viive ennen kuin se näkyy täällä toisella puolella kuvaruutua, niin jos jätät sen kirjoittelu ihan sinne viime metreille, niin saattaa pian olla sitten, että en kerkeä näkemään sitä sinun kommenttiasi ennen kuin sitten jo lopettelen tätä live-lähetystä. Mutta voitaisiin lähteä nyt sitten tähän kesäkuun kiviennusteen pariin ja kesäkuun tuleviin energioihin. Ja pieni muistutus tässä alussa vielä tämän vuoden yleisenergioista, eli meillähän tuli tälle vuodelle edustamaan tätä koko 2022 vuoden semmoista pohjaenergiaa, tämmöinen upea vihreä moldaviittikivi. Ja moldaviittikivi on hyvin tunnetusti tämmöinen tietoisuutta todella vahvasti avaava kivi ja meidän kehitystä eteenpäin vievä kivi. Ja jos ajatellaan tätä vuotta, jolloin meitä niin sanotusti valmistellaan tuleviin vuosiin, niin voidaan sanoa, että me otetaan semmoinen todella iso loikka oman tietoisuutemme kanssa tämän vuoden aikana. Ja ainakin omalla kohdallani tuntuu, että sitä tietynlaista sisäistä intuitiota ja viestintää ja uusia ajatuksia ja oivalluksia tuodaan eteen ihan jatkuvasti koko ajan. Ja näin ollen varmasti jokaisella meillä on omalla tavallaan mahdollisuus oivaltaa uusia asioita ja kohdata uudenlaisia ihmisiä ja löytää uusia omia lahjoja ja mielenkiinnon kohteita ja mitä ikinä se onkaan sitten jokaiselle meistä henkilökohtaisesti. Niin tämä on hyvä muistaa, että millaisessa vuodessa me olemme nyt menossa eteenpäin omaa elämäämme ja mikä tämän koko vuoden semmoinen pohjatarkoitus on. Ja se todellakin on se, että meitä herätellään nyt todella, todella isosti näkemään maailmaa uudella tavalla. Ja tätä meidän elämässä ehkä on pohjustettukin tässä viimeisen parin vuoden aikana, kun tietynlaiset kulissit on avautuneet ja meidät on saatettu ihmiskuntana niin valtavaan suureen epätasapainoon, sen, jos ajatellaan asiaa siltä kannalta, että hyvin moni on pienessä hämmennyksen vallassa omassa elämässä, että mihin tällä hetkellä pitäisi edes uskoa, niin se on niin kuin tämä viimeiset pari vuotta on hieman kuin olleet meille semmoinen universumin lahja, joka on tullut meitä niin sanotusti ravistelemaan irti niistä totutuista ajattelutavoista ja meidän arkirutiineista ja yleismaallisista uskomuksista, joita olemme ottaneet mukaamme. Niin siinä mielessä tämä vuosi on hyvin tärkeässä roolissa, koska tietyllä lailla sitä meidän pohjaa on nyt ravisteltu ja niitä rakenteita on purettu, niin nyt meille avautuu tavallaan tämän vuoden myötä mahdollisuus todella kehittää sitä meidän omaa tietoisuutta ja todella avata niitä meidän silmiämme näkemään asioita uusilla tavoilla ja meidän sydäntämme kokemaan asioita toisin tavoin. Niin siinä mielessä tämä jo itse kokonaisuutena tämä vuosi on todella merkityksellinen. Ja nyt tämä meidän alkuvuosi tähän kesäkuuhun saakka on ollut semmoista, sanotaan näin ehkä, että niitä omien uskomustemme ja omien rajojemme ja omien rakenteidemme tutkiskelua.
Eli meitä on ehkä asetettu sellaisiin asemiin omassa elämässämme, jossa olemme joutuneet pohtimaan omia uskomuksiamme tai omaa tunnemaailmaamme tai omaa fyysistä terveyttämme tai mikä se ikinä onkaan ehkä jokaisen kohdalle ollut, niin tämä alkuvuosi on tavallaan puskenut meitä näkemään asioita selkeämmin omassa elämässämme ja hieman kuin meille olisi raotettu verhoja omaan elämäämme ja meitä on ehkä autettu hieman näkemään, jotta millaista meidän elämä todellisuudessa onkaan ollut. Ja nyt kun lähdemme sitten kesäkuun myötä aivan uudenlaiseen jaksoon itsemme kanssa, eli tämä alkukevät on tavallaan herätellyt meitä eloon. Ja nyt varsinkin nämä tulevat seuraavat 3 kuukautta, tämä kesäkuu, heinäkuu ja elokuu, tulee olemaan tämmöistä valtavaa runsauden aikaa. Ja tämä kannattaa hyödyntää omassa elämässään. Ja tavallaan, jos sinä olet ollut tietoinen alkuvuoden ajan ja olet saanut uusia oivalluksia itsestäsi ja olet kuunnellut sitä, mitä universumi on halunnut sinulle tuoda esiin, niin silloin tämä siirtyminen näistä hieman ehkä raskaammista energioista sitten näihin iloisempiin ja kevyempiin energioihin, niin se tulee olemaan semmoinen luontainen siirtymä. Mutta jos olet vielä siinä vaiheessa oman elämäsi kanssa, että sinun on ollut vaikea päästä irti asioista tai et välttämättä ymmärrä, minkä vuoksi isoja muutoksia on tapahtunut elämässäsi ja yrität pitää kiinni vanhasta ihan hampain ja käsin, niin silloin voi olla, että se siirtyminen siihen uuteen energiaan voi olla hieman hitaampaa ja se muutos pääsee tapahtumaan omassa elämässäsi paljon hitaammin. Joten tämä kesäkuu aloittaa meille meidän elämässämme aivan uudenlaisen ajanjakson ja kesäkuun teemaksi silloin viime vuonna joulukuussa, kun nämä tämän vuoden näkymät kirjoitin alas, niin meille tuli teemaksi oma sisäinen voimamme ja meille tuli kiveksi tällainen ihana kultainen pyriitti. Ja itselläni tämä löytyy vielä tämmöisenä ihanassa sydämen muodossa, johon palaan sitten vielä hetken päästä uudestaan. Mutta pyriitti kivenä hyvin usein mielletään kivipiireissä ja henkisissä piireissä tämmöisenä suojana. Eli puhutaan aina, että pyriitti luo meille semmoisen valtavan vahvan kultaisen kuvun ympärillemme ja suojelee meitä kaikelta mahdolliselta pahalta. Mutta itse ajattelen sen aina siitä käsin, että pyriitti nimenomaan edustaa meidän sisäistä voimaa. Ja jos ajatellaan, että pyriitin energia olisi täällä meidän kehomme sisällä, siellä omassa sydämessämme, niin kaikki nämä aiempien vuosien oivallukset, joita olemme tehneet itsemme kanssa ja koko se kehitys, jonka olemme menneet läpi itsemme kanssa, niin kaikki se on vahvistanut tätä omaa sisäistä kultaista valoamme. Ja näin ollen pyriitistä olisi hyvä ajatella, jos pyriitin kanssa tekee töitä, olisi hyvä ajatella, että sillä on kyky vahvistaa sinun omaa sisäistä voimaasi ja sinun omaa sisäistä valoasi. Ja
en sano, niin kuin aina yritän muistuttaa kivien kanssa, että kivet eivät ole tulleet elämäämme tekemään sitä työtä meidän puolestamme, vaan ajattelen kiviä aina itsemme edustajina. Eli se energia, mitä tämä ihana pyriitti meille edustaa, niin se kuvastaa meitä itseämme ja meidän kykyjämme ja meidän lahjojamme tässä ihmiskehossa. Ja näin ollen pyriitti ainoastaan muistuttaa siitä, miten valtavaa voimaa me kannamme mukanamme tässä fyysisessä kehossa ja miten valtavasti sitä tietoisuutta on meidän saatavillamme, jos me vaan löydämme ne oikeanlaiset työkalut itsellemme, millä tavoin alamme havainnoimaan niitä kaikkia viestejä, joita meidän luokse tuodaan. Ihan joka ikinen sekunti, jos vain huomaamme niitä omassa elämässämme. Ja tosiaan näin ollen en haluaisi enää opettaa ihmisiä piiloutumaan tällaisten suojausten alle, vaan minun oma tehtäväni täällä maan päällä on muistuttaa ihmisiä siitä heidän omasta sisäisestä voimasta ja siitä, että miten sitä omaa sisäistä voimaa voi lähteä rakentamaan uudelleen, jos syystä tai toisesta se oma itsetunto on murennettu tässä tämän elämän alkumetreillä. Ja monesti kyseessä ei välttämättä ole edes ainoastaan tämä elämä, vaan voi olla, että me olemme kokeneet niin valtavia menetyksiä ja itsetunnon karistuksia jo edellisissäkin elämissä, että jotta voi olla, että yhden elämän tehtävänä saattaakin olla, että me saamme rakennettua sen meidän oman itsetuntomme takaisin. Ja näin ollen, kun puhutaan, että pyriitti edustaa sitä meidän omaa sisäistä voimaamme, niin omallakin kohdalla nyt tämä kevät aika on vahvistanut ehkä vieläkin syvemmin sitä ymmärrystä, miten tärkeää on tuntea itsensä, miten tärkeää on ymmärtää omaa tunnemaailmaansa ja mistä se meidän oma tunnemaailma on koostunut ja mistä se tunnepohja elämäämme on syntynyt ja rakentunut. Samalla tavoin olisi hyvä tulla tietoiseksi meidän uskomusmaailmasta. Onko ne asiat sellaisia asioita, jotka olemme itse itsellemme hyväksyneet ja parhaammaksi kokeneet, vai ovatko ne kenties sellaisia asioita, jotka olemme ottaneet matkaamme toisilta ihmisiltä ja ehkä yhteiskunnalta kokonaisuudessaan tai lähipiiriltämme tai parhaalta ystävältämme tai mikä ikinä se onkaan se ajatusmalli, uskomus, jota juuri tällä hetkellä kannattelemme. Ja näin ollen itseemme tutustumalla ja itseämme opiskelemalla, niin me pääsemme paljon syvempään ymmärrykseen omasta itsestämme ja kaikista niistä asioista, joita kannamme mukanamme. Ja silloin, kun alamme pikkuhiljaa saavuttamaan uudenlaista ymmärrystä itsestämme, niin se automaattisesti alkaa antamaan meille tämmöisiä uudenlaisia viestejä siitä, että millaisessa roolissa me olemme omassa elämässämme. Ja jos olemme tämmöisessä hyväksikäytetyn roolissa, eli hyvin usein, minäkin olen tunnistanut sen omalta kohdaltani, hyvin usein varsinkin tällaisessa auttajan roolissa, niin me olemme tottuneet niin
syvästi auttamaan muita ihmisiä, että me joskus unohdamme ihan täysin itsemme. Ja sitten kaikessa siinä valtavassa auttamisen halussa hyvin monesti saattaa olla, että me kulutamme itsemme puhki ja loppujen lopuksi päädymme tilanteeseen, jossa me itse emme pääse saamaan apua enää mistään. Ja näin ollen olisi hyvä tiedostaa tämmöisiä oman itsemme erilaisia osia ja millaisessa roolissa me olemme omassa elämässämme. En sano sitä, että auttajan rooli olisi väärä rooli, kunhan tunnistaa, jotta vastavuoroisesti myös osaa ottaa itselleen vastaan sitä latausta, eikä ainoastaan vaan anna eteenpäin. Niin kun itsensä kanssa työskentelee ja omaan itseensä tutustuu ja niitä omia uskomuspohjia, tunnepohjia, omia käytöstapoja, toimintatapoja alkaa tutkimaan ja tulemaan tietoiseksi niistä, niin automaattisesti itselle selkeytyy myös sitten se oma rooli omassa elämässään. Ja sen myötä, kun yhtäkkiä oivaltaa, että millaista roolia elää omassa elämässään ja omassa ympäristössään, niin tämän myötä meillä on mahdollisuus alkaa asettamaan uudenlaisia rajoja omalle elämällemme. Ja tästä tulee se pyriitin voima omaan elämäämme. Eli se, että me tulemme yhtäkkiä tietoisemmaksi itsestämme ja muista ihmisistä ympärillämme, omasta roolistamme, millaisessa roolissa olemme omassa elämässämme ja millaisia asioita annamme eteenpäin ja vastavuoroisesti millaisia asioita saamme itsellemme. Eli onko se oma elämämme tasapainossa sen antamisen ja vastaanottamisen välillä. Ja tästä kun pääsemme oivaltamaan sitten tämän, että jos annamme koko ajan liikaa eteenpäin, emmekä koskaan saa itsellemme takaisin, niin tästä alkaa sitten tämä sisäinen tahtotila asettaa itselle rajoja, uusia rajoja, joka tavallaan suojelee sitä meidän omaa jaksamista ja omaa hyvinvointia. Ja tästä rajojen asettelusta sitten alkaa pikkuhiljaa tämä meidän oma sisäinen voimamme kasvamaan ja se meidän oma sisäinen valomme alkaa tulemaan vahvemmin esiin sen myötä, kun alamme oppimaan itseämme paremmin ja alamme saamaan sitä rohkeutta elää oman näköistämme elämää. Ja näin ollen meillä on mahdollisuus tulla tietoiseksi siitä meidän omasta voimastamme vain ainoastaan tutkimalla meidän omia tapoja ja tutkimalla niitä meidän omia syviä tuntojamme ja uskomuksiamme. Ja halusin ottaa tähän pienen esimerkin, koska tähän kesäkuun teemaan liittyy myös luovuus, koska kaikki se valtava sydänvalo, jota kannamme mukanamme, niin se on oikeastaan, jos ajattelemme asiaa ihan pitkälle taaksepäin, niin se on luovuuden energiaa. Sydän luo uusia asioita maailmaan ja sydän haluaa kokea ja päästä osaksi elämää ja tutkia ja tunnustella ja näin ollen sydänenergia yleensä toimii meillä tämmöisenä hyvin vahvana luovuuden energiana. Ja halusin ottaa tähän sydämen saaka -konseptista pienen ajatuksen siitä, että mitä meidän luovuudelle käy sen jälkeen, kun synnymme tänne maan päälle ja miten yleensä sitten jossain vaiheessa
lähdemme kurottamaan kohti sitä luovuutta uudelleen. Ja jos ajatellaan, että silloin kun synnymme tänne maan päälle, niin meillä on todella vahva yhteys sinne meidän laajempaan tietoisuuteen oman sydän energiamme kautta ja tässä niin sanotusti tässä fyysisessä kehossa. Eli meillä on todella vahva yhteys, kun me synnymme tänne maan päälle tämän meidän laajemman tietoisuuden kanssa. Eli meidän aistimaailma on valtavan avoinna ja me koemme ja näemme ja tunnemme todella vahvasti erilaisia asioita omassa elämässämme silloin hyvin pieninä lapsina. Ja sitten ajan myötä, kun meille alkaa tulemaan erilaisia elämän kokemuksia mukaan elämäämme, niin meidän ajatusmaailma ja meidän tunnemaailma alkaa kehittymään ja aktivoitumaan vahvemmin omassa elämässämme. Ja sen mukaan, millaisia kokemuksia saamme omassa elämässämme, niin saattaa olla, että meillä alkaa tulemaan niitä rajoittavia uskomuksia tai sitten rajoittavia tunnemaailmoja. Eli tänne hyvin usein liittyy lapsuudessa ne semmoiset epämukavat tunnemaailmat, joita emme haluaisi enää koskaan kokea uudelleen. Ja tänne mielen maailmaan sitten yleensä liittyy semmoiset hyvin vahvat uskomusrakenteet, jotka ovat rakentuneet meille niiden tunnekokemusten pohjalta. Ja usein me sitten aikuisiällä lähdemme niitä sitten tutkimaan, että minkä vuoksi tietyt asiat ovat esteenä meille elämässämme. Ja näin ollen yhtäkkiä siinä kasvuiässä, kun olemme tarpeeksi saaneet kokemuksia itsellemme ja ne kokemukset vahvistavat koko ajan näitä kahta linjaa tässä päälinjan ympärillä, niin hyvin monesti sitten jo varhaisaikuisiässä tämä linja on vahvistunut niin vahvaksi omassa elämässämme, että se on sulkenut pois tämän meidän laajemman tietoisuuden. Ja tämä on todella yleistä monissa perheissä, koska hyvin harvat aikuiset ovat henkisesti tietoisia tai ylipäätänsä tietoisia elämän erilaisista osa-alueista. Monesti, tai voi sanoa, että suurin osa ihmisistä täällä maan päällä elää edelleen elämäänsä hyvin tiedostamattomasti eteenpäin. Kaikkinen niiden tunnetraumoineen tai liian vahvoinen uskomuksineen. Ja näin ollen me lähdemme elämään tätä omaa elämäämme hieman kuin puolinaisesti. Eli tämä yläosa täältä sydämen saakasta jää hieman pienempään rooliin. Se ei koskaan tule katoamaan, mutta voi sanoa, että tästä linjasta tulee hieman kuin semmoinen näkymätön katto siihen meidän omaan elämäämme. Ja vaikka se on se vahva yhteys sieltä meidän sydämemme kautta meille tähän fyysiseen olemukseemme, niin hyvin usein tämä tunnemaailma tai meidän mielenmaailma tulee niin vahvaksi esteeksi sille meidän laajemmalle tietoisuudelle, että me saatetaan tyystin unohtaa, että tällainen paljon laajempi tietoisuuden kenttä on myös olemassa siinä meidän koko olemuksessa. Ja näin ollen sitten, kun menemme elämää eteenpäin sen vaillinaisen tietoisuuden kanssa, niin jossain vaiheessa, kun olemme niin sanotusti tarpeeksi rämpineet sitä omaa elämäämme eteenpäin,
ja varsinkin, jos se meidän oma elämä on ollut todella haasteellinen. Mitä haasteellisempaa se on ollut, niin sitä todennäköisempää on, että me jossain vaiheessa lähdemme etsimään niitä vastauksia omaan elämäämme. Ja näin ollen siitä lähtien, kun olemme niin sanotusti sulkeneet tämän itsemme laajemman tietoisuuden osan omasta elämästämme ulkopuolelle, niin sen jälkeen koko loppuelämämme on etsintää, että pääsisimme jälleen luomaan sen yhteyden sinne meidän omaan laajempaan tietoisuuteen. Tätä me teemme tiedostamattakin koko ajan, koska me haluaisimme löytää vastauksia niihin meidän elämän haasteisiin ja me haluaisimme tuoda muutosta siihen omaan elämäämme, mutta hyvin usein, jos tämä katto on tässä tiellä, se meidän oman laajemman tietoisuuden tiellä, niin ne viestit, ne elämän viestit ja ne sisäinen sydämen ohjaus, joka kuuluu automaattisena osana omaan elämäämme, niin ne ei pääse perille. Ne niin sanotusti jää hieman kuin sen katon yläpuolelle ja vaikka ne saapuisivatkin ihan vaikka kasvojemme eteen, niin monesti jos me olemme liian tunnekuohuissa tai liian silmät suljettuina mahdollisuuksille, niin me emme näe niitä viestejä, joita meille elämäämme tuodaan, vaan näin ollen me niin sanotusti ei tunnisteta niitä elämän lahjoja, joita omaan elämämme tuodaan ja jotka mahdollisesti ohjaisivat sitä meidän elämää oikeaan suuntaan tai parempaan suuntaan. Ja näin ollen sitten, kun meille tulee jossain vaiheessa sellainen tilanne omassa elämässämme, että me emme jaksa enää elää sellaista elämää, joka koko ajan haastaa meitä jollain tavoin, niin automaattisesti meille herää omaan elämäämme sellainen kiinnostus, että miten minä voisin muuttaa tätä omaa elämääni jollain tavoin helpommaksi. Valitettavasti joissain tapauksissa se sisäinen kutsu tälle oman itsensä tutkiskelun tielle ei pääse koskaan läpi. Ja joissakin tapauksissa sitten saattaa olla, että tällaiset ihmiset tuntevat, että he eivät saa apua itselleen. Ja nämä kohtalot ovat todella harmillisia ja varmasti olisi myös osittain vältettäviä, jos meillä olisi oikeanlainen apu omassa elämässämme tällaiselle itsetutkiskelutyölle. Ja jollain tavoin saisimme niin kuin sitä ymmärrystä, että mitä kaikkea meidän olemukseen liittyy ja millaisia mahdollisuuksia ja millaisia esteitä omasta olemuksestamme löytyy. Ja näin ollen, kun yleensä sitten kun lähdemme sille itsetutkiskelutielle, jos kuulemme sen kutsun, että nyt kaikki ei ole hyvin ja minä haluan lähteä muuttamaan omaa elämääni toisenlaiseksi, niin silloin me lähdemme takaisin täältä fyysisestä kehostamme kurkottamaan kohti sitä meidän sydäntämme. Aivan ensimmäisenä me matkaamme takaisin sinne meidän omaan sydämeemme ja lähdemme tutkimaan, jotta mitä kaikkea se meidän sydän haluaa meille viestiä. Ja sitten jossain vaiheessa, kun pääsemme semmoiseen hyvään yhteyteen ja hyvään ymmärrykseen sen meidän oman sydänenergiamme kanssa, emmekä anna se meidän valtavan tunnemaailman enää sotkea liikaa niitä meidän ajatuksia tai uskallamme lähteä raottamaan sitä meidän omaa uskomusmaailmaa hieman avoimemmaksi, niin silloin ne meidän laajemman tietoisuuden viestit
alkavat pääsemään vahvemmin läpi. Ja näin ollen, silloin kun tämä yhteys syntyy uudelleen, silloin me pääsemme luomaan se meidän sydänyhteyden uudelleen ja alamme vastaanottamaan niitä intuitiivisia viestejä ja mielikuvia ja ideoita ja mitä ikinä ne onkaan, niin silloin olemme niin sanotusti avanneet itsellemme uudenlaisen luovuuden väylän. Ja tämä laajemman tietoisuuden osuus kuin myös tämä meidän sydämen osuus, niin se on suoraan yhteydessä kaikkeen mahdolliseen olemassa olevaan. Ja näin ollen, kun se vahva sydänyhteys on luotu ja se rohkeus ja luottamus siihen omaan sydämeen on luotu, niin silloin sille luovuudelle ei ole enää minkäänlaisia esteitä. Ja näin ollen me pääsemme luomaan sitä omaa elämäämme uudelleen näiden kaikkien valtavien uusien viestien kautta ja uusien näkemysten ja ideoiden kautta, joita sitten saavutamme omassa elämässämme vain ja ainoastaan kuuntelemalla sitä omaa sydäntämme ja olemalla avoinna uusille ihmisille, jotka tulevat elämäämme ja mitä ikinä se onkaan. Niin tällä tavoin pääsemme sitten uudelleen luomaan sen yhteyden, joka meillä on ollutkin luonnostaan jo silloin, kun lapsina olemme syntyneet tänne maan päälle. Hyvin monesti vaan se yhteisö, ne ihmiset, jotka ympärillämme ovat olleet, niin heillä ei välttämättä ole ollut kykyä opettaa meille tämmöisiä asioita, tai heillä itsellään ei ole ollut ymmärrystä, kukaan ei ole opettanut heille tällaisia asioita, ja näin ollen olemme oppineet sitä elämää enemmänkin elämää vaan tämän perusihmiselämän kautta, joka ei ole sitten mahdollisesti ollut niin yhteyksissä siihen meidän laajempaan tietoisuuteen. Ja nyt jos ajatellaan tätä kesäkuun energiaa ja tätä ajanjaksoa, jossa nyt tulee tämmöinen selkeä muutos siihen, mitä olemme alkuvuodesta lähtien itsemme kanssa työskennelleet, niin kesäkuu niin sanotusti muistuttaa, miten tärkeää on löytää se yhteys sinne omaan sydämeen ja miten tärkeää on uskoa itseensä ja kaikkeen siihen, mitä kokee ja näkee ja intuitiivisesti viesteinä saa itselleen, koska tässä nyt te ihan omassa elämässäni, omalla kohdallani, olen tämän kevään aikana päässyt niin valtaviin oivalluksiin siitä, miten erilainen minä olen täällä, miten erilainen minä olen muista ihmisistä täällä maan päällä ja miten vähän meitä tietoisia ihmisiä on olemassa, vaikka se näyttäisi näennäisesti, että meitä on jo paljon. Niin loppujen lopuksi, kun itsekin tuolla keskustelee ja seurailee tätä elämänmenoa laajemmassa mittakaavassa tuolla ihmisten seassa, niin loppujen lopuksi me ollaan todella minimaalinen prosenttimäärä siitä koko ihmismassasta, jotka tietoisesti ovat valmiita muuttamaan sitä omaa elämäänsä ja tekemään sen työn sen sisäisen itsensä kanssa, jotta voisi tulla niin kuin paremmaksi ihmiseksi täällä maan päällä ja näin ollen niitä omia tapoja muuttamalla ja omaan itseen tutustumalla pääsee sitten niin kuin myös luomaan niin sanotusti sitä tietoisuutta lisää tänne maan päälle, ei ainoastaan tällä tavalla jakamalla ja tuomalla sitä esiin, vaan se, että
me teemme sen työn itsemme kanssa. Silloin kun me teemme sen työn itsemme kanssa, niin silloin meistä tulee yksi tietoinen ihminen lisää tänne maan päälle. Ja näin ollen sitten hyvin hitaasti ja hyvin varmasti toivon mukaan tulevaisuudessa sitten meitä alkaa olemaan yhä enemmän myös niin sanotusti sillä tasolla myös tässä tietoisuuskentässä ja henkisyyden kentässä, että meidän ei tarvisi väitellä asioista, mikä on oikea ja mikä on väärää, koska sitä tapahtuu valitettavan paljon myös näissä henkisissä piireissä, ja se on todella mielenkiintoinen ilmiö, mitä on tässä päässyt vuosien mittaan todistamaan. Mutta tämän vuoksi tämä vuosi, tämä 2020 vuosi, jolla me käymme niin valtavaa muutosta ylipäätään ihmiskuntana, mutta myös hyvin valtavaa muutosta niin kuin henkilökohtaisella tasolla sen oman tietoisuutemme kanssa, niin Pyritti niin sanotusti haluaa muistuttaa, miten tärkeää se oman sydänyhteyden luominen on ja miten suuressa roolissa se on, se meidän sydämen rooli täällä meidän oman olemuksemme symboliikassa. Eli jos tämä yhteys on heikko tai katkeaa, niin koko se valtava tietoisuus, joka meillä olisi käytössämme tähän fyysiseen olemukseemme, niin se jää sinne meidän tietoisuutemme ulkopuolelle. Ja näin ollen voidaan sanoa, että silloin me pyrimme itse löytämään itse tiemme eteenpäin. Ja meillä ei ole silloin minkäänlaisia apuja käytössämme, koska jos meillä olisi tämä koko valtava tietoisuuslinja auki, täysin avoinna omassa käytössämme, niin silloin, ja jos me uskaltaisimme luottaa ihan täysin siihen kaikkeen viestintään, jota saamme elämäämme, niin meillä ei olisi minkäänlaista hätää täällä maan päällä, vaan silloin me aina osaisimme seurata sitä omaa sydäntämme eteenpäin, ja me uskaltaisimme hypätä niihin sydämen kutsuihin mukaan, ja me uskaltaisimme kuunnella sitä sisäistä ohjaustamme, ja näin tätä myöten se meidän elämämme menisi koko ajan meidän oman sisäisen sydänohjauksen myötä eteenpäin. Mutta jos se luottamus siihen meidän omaan sydämeen puuttuu, niin silloin me kuuntelemme sitä meidän tunnemaailmaamme tai me kuuntelemme sitä meidän uskomusjärjestelmäämme. Ja nämä kaksi osaa omasta olemuksestamme yksittäisinä osina ei ole niin järin luotettavia, koska tunnemaailma on koostunut meille kaikista niistä lukemattomista kokemuksista oman elämämme aikana, ja hyvin monesti ne tunnekokemukset vaan kasaantuu toistensa päälle, ja näin ollen ne niin sanotusti ne negatiiviset tunnekokemukset usein vaan saavat vahvistusta yhä uusista kokemuksista. Ja samalla tavoin meidän uskomusjärjestelmä saattaa olla joskus hyvinkin vanha rakenteiltaan, ja hyvin harvoin me lähdemme, hyvin harvoin me lähdemme kyseenalaistamaan sitä jo rakentunutta uskomusmaailmaan ehkä vasta sitten joskus, jos elämässämme tapahtuu joku todella iso muutos. Ja näin ollen, jos meiltä puuttuu se luottamus sinne meidän omaan sydämeemme ja meiltä puuttuu se yhteys sinne meidän laajempaan tietoisuuteen, niin
me yritämme ratkaista omaa elämäämme vain itseksemme ja mahdollisesti niiden ihmisten avulla, jotka ehkä saattavat olla hekin tiedostamattomia tai ei niin tietoisia ihmisiä täällä maan päällä. Niin tämän vuoksi se sydänyhteyden luominen on todella tärkeää ja se mahdollistaa meille ihan valtavia uusia asioita omaan elämäämme, jos me vaan uskallamme lähteä niiden sydän kutsujemme perässä tutkimaan omaa elämäämme ja katsomaan, jotta mihin se sydämemme kutsu meitä vie. Mitä tahansa uusia asioita se on, jota haluaisit aloittaa tai lähteä kokeilemaan tai uusia paikkoja, mihin haluaisit mennä tai matkustaa tai osallistua, mitä tahansa, niin luottakaa siihen sydämenne kutsuun ja kokeilkaa. Ja sen jälkeen, kun olette kokeilleet, niin sitten voitte sanoa, että oliko se oikea valinta vai ei. Ja sen pohjalta voit sitten luoda sitä uudenlaista luottamusta sinne omaan sisäiseen maailmaasi sen myötä, että millaisia asioita opit kuuntelemaan sieltä omasta sydämestäsi ja miten sitten opit erottelemaan, että mitkä asiat tuovat sitä iloa ja uutta innostusta omaan elämääsi ja mitkä asiat ehkä ovat semmoisia pelon ohjaamia asioita, jotka ehkä tuovat lisää niitä haasteita omaan elämääsi ja lisää epävarmuutta ja epätasapainoa sinne omaan elämääsi. Ja se, että me löytäisimme tämän oman voiman nyt tässä kesän alussa, niin se mahdollistaa tämän 3 kuukauden voittoputken, jos sanotaan näin. Eli jos me uskallamme olla nyt rohkeita ja jos me uskallamme luottaa siihen omaan sydämeemme, niin heinäkuu ja elokuu tulee olemaan todella runsas kätisiä meille. Eli tulemme saamaan todella paljon uusia kokemuksia, tapaamme uusia ihmisiä, löydämme itsestämme uusia osia ja mahdollisesti avaamme omaan elämäämme uusia lahjoja ja taitoja tai löydämme ja oivallamme niitä. Ja näin ollen sitten, kun tämä kesä on käyty läpi, niin siellä syksyn korvilla meillä voi olla täysin uudenlainen käsitys itsestämme. Eli olemme saattaneet oivaltaa jotain niin isoja asioita itsestämme, semmoisia mahdollisuuksien asioita itsestämme, että se auttaa meitä sitten käymään läpi sen ne niin sanotut syksyn loppumahdollisuudet, joita sitten syksyllä tuodaan vielä eteemme. Ja vielä tähän loppuun, olen puhunut nyt todella pitkästi, mutta vielä tähän loppuun haluan muistuttaa, että koko tämä 2020 vuosi valmistaa meitä ensi vuoteen, jolloin lähdemme kokeilemaan, miten mä sanoisin, lähdemme kokeilemaan sitä, että miten me sovimme itsemme kanssa tähän maailmaan. Eli tavallaan tämä vuosi on hieman kuin semmoinen itseoivalluksen vuosi, jolloin meidän tietoisuus tullaan avaamaan todella vahvasti, jos me sille tielle lähdemme ja me annamme universumille siihen mahdollisuuden ohjata meitä. Niin tämä vuosi hieman kuin alustaa meidän itsetuntoamme ja meidän sisäistä voimaamme ja sitä, että me oikeasti opimme itsemme ja löydämme ne omat lahjamme ja viisautemme ja tietomme ja taitomme, koska seuraavat tulevat vuodet vievät meitä sitten eteenpäin ensi vuonna siihen itsetutkiskeluun ja niiden omien kykyjen ja taitojen testailuun, sitä seuraavana vuonna sinne meidän sydämen maailmaan ja sitten meidän totuuden puhumiseen ja näin edelleen. Eli
tämä vuosi on todella tärkeä vuosi meille. Ja toivon mukaan pääsette kaikki ja myös itse, toivon mukaan myös itse pääsen hyödyntämään tämän vuoden huikeat energiat omassa elämässäni. Nyt lopetan tähän ja katsotaan, mitä täällä oli Tainalla tullut joku pieni viesti. Hyvää, vahvaa tietoa itsestämme, miten kehittyä. Vau, kyllä resonoi vahvasti. Kiitos. Loistavaa. Kiitos Taina ihanasta vahvistuksesta. Ja jos teille tulee jossain vaiheessa jotain ajatuksia tai jotain kysymyksiä, niin voitte aina laittaa sitten tähän videon alle näitä viestejä ja kysymyksiä, niin minä vastailen niihin sitten kyllä mahdollisuuksien mukaan, jos vain osaan. Ja kyllä, Hannele sanoi, että viisasta pohdintaa. Pitääpä kuunnella ajatuksella uudelleen. Mitäpä paidassa se lukee? Siinä lukee, että itsetunto on paras vaate, jota voit kantaa ylläsi, niin sanotusti, mikä sopii aika hyvin nyt tähän aiheeseen. Eli se, jotta silloin kun sinulta löytyy sitä itsetuntoa ja itsevarmuutta, niin se tuo olemukseesi ihan uudenlaista sädehdintää, sanotaan vaikka näin. Ja toivon mukaan osasin tuoda nyt esiin sen, millainen käännöskohta meillä tulee olemaan tässä kesän alussa ja miten suuret mahdollisuudet meillä on tässä edessämme tässä kesän aikana. Ja sen vuoksi kannattaakin nyt panostaa siihen oman sydämensä kuunteluun ja pohtia, että millaiset asiat ovat itselle tärkeitä ja millaiset asiat tuottaisivat sitä iloa omaan elämään ja millaiset asiat tukevat sitä omaa kehitystämme eteenpäin. Ja tulla vain ainoastaan tietoiseksi myös niistä osista, jotka vielä aiheuttavat niitä kapuloita sinne rattaisiin. Ja sitten kun pääsette oivaltamaan näitä asioita, niin silloin teidän on helpompi päättää, haluatteko noiden asioiden olevan enää osana teidän elämäänne, vai haluaisitteko tehdä jonkin uuden rajan, että tämä ei enää kuulu elämään, niin enkä halua antaa enää tämmöisille asioille aikaa. Tämmöistä ihanaa pohdintaa meille on tulossa tähän kesään. Kiitos Hannele, viisas aforismi. Oli niin letin takana katveessa jo. Kyllä. Tällaisilla tunnelmilla me lähdemme nyt tähän kesään. Ja haluan toivottaa teille aivan ihanaa kesäkuun alkua, vaikka hieman sateisissa merkeissä mennään eteenpäin. Mutta itselleni sateesta tulee aina mieleen myös niin kuin tässä omassa sydämen saaka symboliikasta, jonka olen tuolta Amerikan intiaanin innoittamana tähän symboliikkaan ottanutkin mukaan, niin tämä ajatus siitä, että Amerikan intiaanit ajatteli, että aina sillä alueella, jossa paljon sataa vettä, niin sillä alueella myös tietoisuus juuri tuolla hetkellä kasvaa. Joten näillä ihanilla ajatuksilla, näillä ihanilla viesteillä haluan toivottaa teille aivan ihanaa kesän alkua ja katsotaan, mitä pääsen sitten seuraavaksi vielä jakamaan. Minulla olisi sydämeen saakasta ihana kokonaisuus teille jaettavana, mutta en haluaisi tuoda sitä tässä muodossa, vaan haluaisin tehdä siitä ihan tämmöisen tietynlaisen oman videonsa, eli tämmöisen kuvallisen videon. Mutta katsotaan, missä vaiheessa pääsisin sen toteuttamaan ja millä tavoin. Ja siihen asti sitten joudun viihdyttämään teitä vielä muilla asioilla. Kiitos Hilja myös sinulle mukanaolosta ja tuhannet kiitokset kaikille läsnäolijoille ja jos haluatte sitten huomenissa, kun laitan videota uudelleen tuonne YouTubeen, niin
laitella sinne kommentteja ja kysymyksiä alle videon alle, niin olette enemmän kuin tervetulleita tekemään. Niin, ihanaa kesän jatkoa kaikille ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Moikka!